Totti! No niin. Mitäs seuraavaksi? Morjes ja tervetuloa Lidlin jakelukeskukseen. Tänään päästään tutustumaan keräilyn ihmeelliseen maailmaan. Lähtekää mukaan. Sitten Siri demonstroi meille tätä keräilytyötä. Mennään katsomaan. Kato. Nyt tulee ammattilainen. Ja tässä mä kerään tuotteen lavalle. Sieltä lähtee kollit lavalle. Ja kuulokkeet kertoo meille aina keräilypaikan, mistä meidän pitää kerätä ja kuinka monta laatikkoa meidän pitää kerätä aina kyseiseltä paikalta. Kyllä. Mä oon nyt kelmuttamassa lavaa ja pistää myymälään. Meneekö sulla ikinä pää pyörälle, kun sä kelmutat? Menee. Niin mullakin. Useinkin. Itekin nyökkäilee sieltä, kyllä. Päivät vaihtelee tosi paljon. Yleensä tuolla kylmäpuolella mä otan sen ilmapuolen kopin hallintaa. Aika usein kumminkin pääsen myös keräilemään, joka on todella kivaa. Mites sulla? Keräilen välillä, siivoilen. Ja kelmotat. Ja tässä Harri täyttää keräilypaikan trukilla. Let's go! No niin, let's go! No niin. No, heitetään aina roskat roskikseen, niin pysyy varasto siistinä. Eri alueet pitää pitää siistinä, että ne pysyy turvallisina. Turvallisuusohjeista kiinni pitäminen, niin sillä päästään ja pitkälle. Että ja kun me saadaan jatkuvasti niitä turvallisuuskoulutuksia tai niitä. Vuoroja on todella paljon. Myöhäisin vuoro meillä on se kello 16-12. Ja siinä on vielä se kiva puoli, että sä saat olosuhdelisiä. Mitäs kaikkea lisiä meillä on? Yölisät, iltalisät, Kylmälisät kuuluu kans. pakkaslisät. Ai että. Sitten on vielä keräilybonukset. Niin, tehot. Ja sitten meillä on vielä se Tessin palkan päälle tuleva lisä. Niin se on vielä aika iso bonus siihen kaiken päälle. Mä tykkään tästä itsenäisestä työstä. Se on mun mielestä kivaa. Mun mielestä paras tässä työssä on ehdottomasti kaikki nämä mahtavat työkaverit. On päässyt tutustumaan oikeasti moniin eri kulttuureihin. Hello guys! Hello! Työtehtävät vaihtelee tosi paljon. Kaikki päivät on vähän erilaisia. Tää on ihan mahtava paikka. Se rupeaisi olemaan kuule siinä. Eiköhän me lähdetä tekemään hommia. Lähdetään vaan. Oh yeah. Sitten mennään. Mennään. Yes!